Toi on pieni! Toi on muuten paljon isompi kuin mä oon luullut. Tää on iso. Toi on massiivinen. Tää on iso. Texas Pete. Texas Pete. Hyvä yleisö. Tämä on Hajuton ja Mauton show. Texas Pete. Kling! Okei. Texas Pete lähti nyt sponssaamaan meille tätä kamaa. Mutta meillä on sellainen oikeasti konkreettinen epäkohta tässä, kun että me ollaan hukattu meidän toinen Texas Pete lippis johonkin. Joudutaan vaihtaa puolesvälissä sitten. Puolesvälissä. Puolesvälissä matkaa auto saa lippiksen. Ja kaikkihan me tunnetaan Texas Pete hyvänä vinksisoossina. Joten me ajateltiin silleen, että olisi vähän liian laimeeta maistella vinksin kanssa sitä. Siispä me käytiin Aatun kanssa tänään kaupassa ennen tätä jaksoa. Aatu, missä meidän kauppakassi on? Sir. Ja me ajateltiin, että minkä kanssa toi Texas Pete oikeesti maistus. Ja me päätettiin tänään, että me vaan tyypataan ihan kaikkea mahdollista. Mutta hei, tähän väliin nyt ihan niinku tärkeimmästä tärkeähän ensin, ennen kuin lähtee ihan lapasi tää homma. Texas Pete. Te ootte nyt meidän pöydässä. Mä paan tohon. Pistä sen siihen, mä pistän tonne nurkkaan. Se on siinä. Okei, let's have it. Mitäs meillä on ekana täällä? Mikropiazza. Myös tunnetaan nimellä kytkin kiekko. Skurra läpäksi. Täkäri, snykyfyrk. Mikäs näistä on nyt siis se The Thing tän kanssa? Mä vaan sen eka puokkiin, koska näitä on tullut joskus syötyä, voin kertoa. Me olisi pitänyt vetää sellainen kotsone siitä. Itse asiassa mehän vetää molemmat kanssa. Me vetää molemmat kotsone. Tähän leviä. Eli meillä on Texas Pete sinappia, vinksisoossi, sit on tätä hot soossi, niinku tulista. Ja sit meillä on valkosipuli, normi Pete. Ja sit tää on ihan basic. Normi. Mä sanoin, että millä sä lähtisit? Se on wingsauce jostain syystä kyllä huutelee ihan tosi paljon tän kanssa. Mä en tiedä ihan vaan värin takia. Sitten me kokeillaan wingsaucea. Pistä sä sitä siihen. No, mä ei, kun sä dippaat. Ota, kun mä kaadan. Mä haluan kotsonu soida tän homman. Mä otan vähän tätä lautasta, ettei mä sotken niin paljon. Ihana savun maku. Tää on oikeesti hyvä. Otapa toi normisauce. No, nyt sitä menee vähän sekaisin. Vitsi, mä dikkaan tosta. Mä dikkaan tästä. Normisoossi kyllä ehkä paremmin. Kyllä mä sanoin, että se on niinku ne molemmat sekasin siinä. Mutta mun mielestä oli hyvä toi wingsaucen kanssa. Mä kokeilen kanssa. Tää on tähän kunnolla, just toi. Toimii myös. Oikein hyvin. Ja kaikki meni sinne vaan. Okei. Okay. No nythän meillä on sellainen voittaja alku. Oho, se yritti. Anna kun mä näytän. 5 sekunnin sääntö. Tulinen, mitä tykkää tulisuudesta? Mä tykkään potkii vähän. Mä en oo kyllä oikein tulisen ystävä, niin kuin mä oon ennenkin sanonut. Mutta toi on onneksi ihan tosi tulista. Et siis tää normi Pete. Tää on hei tää mittari. Meidän pitää olla tänään mittarit sulle esiin. Mut nyt te jengi ei näe. Oliks toikin tulista? Oh. En mä ois huomannut siitä mitään. Mutta on nää oikeesti aika sellaisia, että oikeesti tulisi. Jos minä maistan ja mä koen, että mulla on joku toleranssi tähän näin, niin kokeillaan vähän tuota poltetta helpottaa. Kaikki aina kokeilee aina banaania sinapin kanssa. Banaani, mikä se uusi, muistatko mikä oli joku trendi? Niin siis kurkku tuolla. No joku anyway, mutta nyt Texas petee banaanilla. Miltähän tää maistuu? Mä lähtisin kokeilemaan melkein tuota valkosipulia. Mä kyllä haluaisin ihan vaan värin takia sitä, annas vähän sitä sinappia sieltä. Mä en tiedä miksi, mutta tää kyllä oikeesti huutelee aika paljon. Maistaa eikä tota. Ota. Tää maistuu ihan joulukinkulta. Eikä maistu. Mä sanon tehdä vege joulukinkulta. Oikeesti, tää maistuu ihan joulukinkulta. No. Tän kanto on oikeesti hyvä. Toi valkosipuli. Joulukikku. Mä sanoin, että valkosipuli on hyvä.
Oh. Pakko kokeilla vielä vinksiä vähän. Tää on niinku oikeesti hyvää. Tää on niinku, tää ei ois mikään vitsi, vaan tätä vois syödä ihan niinku melkein ruuaks. Hoippa. Vinksillä. Vinks Club. Toi toimii, mut mä en harmikseni oo oikein. Joulukiikko oli yllätys. Jep. Mä en oikein savumaan ystävä, mutta toi oli oikeesti muuta toimiva setti toi. Mitäs meillä on sitten? Sitten mennään taas vähän suolaisia maissilastot. Onks nää vähän niinku... Se on vähän liian basic. Basic. Mä sanon, että that. Hoko plööt. Kuule, plöräytetään plööt tohon pöytään. Ja plöötä tosimies vetää moralla, noin. Onhan mulle HK Plöötä kaimaa sieltä, katso. Mä olisin antanut tosta vaan. Ota sä tää lörssi, niin mä annan sen, ota sen lörssi. Tuo on toi. Tosta noin ja kuule, tosta noin. Muovit pois eestä. Muovit pois eestä, joku syö näin. Joku oikeesti syö näitä näin. Minä en ole yksi heistä. Call me a lady. Call me a lady. Et saa lady. Valkosipuli. Et saa lady, kun tota, tää on aika... Mä en vaan pidä muovista. Se on muovia näissä. Millä lähdit liikenteessä? Tämä on muuten oikein. Se on valta hypyä. Mä oon tästä se läski ja mä en saa makkarasta kuorata pois. Kihlappa sitä. No niin. Millä lähdit liikenteeseen? On valkosipuli. Ei, kun se oli tämä. Se. Toimii. Katsotaan saada, mitä tästä joulukinkku. Tää. Mä haluan sulle tämän. Ei. Nyt ei ole enää ollenkaan joulukinkku. Ei. Eli se ei ole toi, vaan se on banaani, joka tekee tosta joulukinkku. Kyllä. Kokeilkaa tota oikeesti. Jos joku on eri mieltä, niin te ette ole vaan saanut joulukinkku. Maista. Toimii. Tää on niin makee, että se toimii. Mä kokeilen tätä basicia. Toi smoky on kyllä oikeesti. Kyllä mä sanoin, että tää normaalikin toimii. Todella hyvin. Noni. Menee nyt ihan naatiskelemiseksi. Tää menee varmaan nälkätä jotain. You never know. No, sitten kun ollaan vähän taas pääruokaa. Nenä alkaa vuota. Hei, mantsikoja. Mantsikoita, vähän pieni välipala hetki tähän väliin, kun ollaan taas pääruokaa maistettu. Mutta mä oon jo valmiiksi pettynyt näihin mansikoihin. Suomessa ei kyllä saa mansikoita talvella. Ei. Uskokaa mansikkaa. Millä lähtisit liikenteeseen? Toi sinappi. Mä en tiedä minkä takia. Sinappi. Ihan vaan koska se näyttää kivemmalta tossa. Maistit taas. Enää kyllä oikein. Ei tää niinku huono oo tän kanssa, mutta enää kyllä oikein toimi yhteen. Sinappia kyllä. Kokeillaan tosta perus Texas pete. Tämähän siis maailman paras vinksisoosi, tää normi pete. On se kyllä tulista oikeesti. Ei oo mitään laittiikamaa, että jos ostatte tätä joku, joka ei oo ihan hirveän tottunut tuliseen, niin tätä saa jatkaa. Ystävä siis. Mutta sekoittaa voin kanssa, kattilassa sulattaa voin, niin erinomainen. Joo, ja siinä on vielä se, että maito auttaa tuohon, mikä se on se? Mikä se on tulisessa se, mikä jää sitten kiusaamaan? Mihin tarvii maitoa? No joka tapauksessa maito auttaa. Asbesti. Niin voin kanssa. Se leikkaa sitä tulisuutta ja se maistuu vielä hyvältä. Nyt kaikki veget on siellä silleen, että hei noi syö vaan makkaraa, tiedät sä, ja kokeile lihatuotteita. Niin, ja mansikoita. Niin. Mä en tue mansikoita. Mut älkää veget pelätkö, me ollaan otettu myös teidät huomioon. Nimittäin kukkakaali. Kakkakuulia. Siitä. Meillä on mora. Ota sit palanen. Meillä on muuten maistu tätä hot sauce ollenkaan. No, mä väittän. Mä väistelen sitä. Mä neiditän sitä. Sä neiditän. Mun on pakko paistaa. Nyt paistetaan kukkakaalia. Tää laittaa vähän pienemmäksi. No. Millä haluat lähteä liikenteen? Mulla on nenä vuotaa kyllä. No, mä otan vähän pienemmän tästä. Hei, tiedätkö mikä? No. Ei hemme. Tuli housuille. Hups.
Mhm, oikeesti. Toimii. Mhm, mhm, mhm. Mä moralla housuilla. Mä koen tätä hot hottia. Yksi joukkueen puolesta. Ei veistä suuhun, lapset. Mut tota... Haluaisitko valmiita, mikä mä maistan? Tää on valkosipuli. Todella hyvä, hei toi. Tosi tulinen vai? No se, mutta mä oon rakastunut tähän vakioon. Mites toi valkosipuli? Niin kyllähän. On se hyvä. On se hyvä, mutta se ei jotenkin niinku kyllä tuo siihen mitään lisää. Let's move on. Sitten siirrytään taas vegestä. Osu vähän pöytään, kun se oli jälkkäriin. Vasta. Vohveleita. No, hei, sinappi. Mä haluan sinapin tähän. Tää niinku näyttää just siltä. Hei! Onks nää gluteenittomia? No niin, Texas Pete. Mä kokeilen valkosipuli. Mmm. Nää. Ei toi sinappi nyt ei kyllä taas tee tälle oikein mitään. Voitko pätkäs tähän mun polttaa niin paljon? No oikeesti. Niin. Ton takia mä en ota sitä tulista. Editoinnin taikaa. Klik. Eli mitä tästä opittiin? Kun Aari yrittää väistellä tosi tulistaa, niin kannattaa kaikkien muidenkin. Nyt ollaan jo yli puolen väliin. Meitsi ottaa tän tästä. Tää on tulista. Siis Texas Pete Hotter Hot Sauce. Se on, siis tää normikamakin on oikeesti aika järkkuu. Siis tää on tätä mustaa ja tää mittari on täällä ihan tapissa. Mä en tiedä tarkentuuks tää sinne. Mutta, no, Joonas Järvinen, sillä on syy, miksi mä väistelin sen maistamista. Nyt mä vedän tota, niin kuin, mä haluan maistaa tätä karlikkia. Hyi, oikeesti. Mä luulin, että se oli vohvelin pala, mikä tossa päällä oli, ja se olikin tota kukkakaalia. Tiedätkö, kun sä luulet syömässä jotakin, jos sä saat jotain muuta, niin on vaan sanoa, wow. Tai sit se oli jotain sun ykäämiä. Mä en muista, ei, on se wingsi, sitä mä oon vielä maistanut. Mäkin maistan, joo. Toi on niin makeeta. Ei. Jos sinne ei ole sitä savunmakua, niin tää olisi oikeesti hyvä. No oikeesti hyvä. Vohvelit ei jatko. Nee. Ei jatko. Mutta, mikä on lähimpänä wingsejä, niin on tietenkin nugeri. Mm, koska siellä on kaikki mitä wingseissakin. Luut ja rustot myös. Nyt tää on lähimmäksi, mitä me tullaan. Niinku... Tää pitää aloittaa wingseillä. Sehän on niinku... Ota. Mikä pieruhajuta tuli tuolta kalapoksista? Oh, tällä lähietäisyydellä se ei ole ihan niin paha. Tätäkin mä syön vinksejä enkä nugetteja. Mä vannun veli, sen ollut mä. Hei. Mut tiedätkö tän... Vedä mun sormen. Mut tota, tän takia mä syön vinksejä enkä nugetteja. Niin, nugeteissa saa pierun mukaan. Piakkuu. Tää toimii. Mm. Mm. Siis oikeesti mä en pidä savumausta ja silti tää on tosi hyvä. Tää on hyvä. Tää on muuten oikeesti tosi hyvä. Mä oisin pitänyt... Ai saa! Mä oisin pitänyt valkosipuliin. Toimii. Vielä... Tässä valkosipulissa aina huono puoli on se, että se on niin nestemäistä, että sitä ei saa paljon. No niin ottaa päähän. Anna imeytys sinne marinoitumaan. Tippuu. Se tippuu. Siis nää on hyviä. Anna vohvelin, mä kaivan sen ulos sieltä. Anna vohvelin. Mä tuun sun perään! Älä luovuta! Noniin, no ainakin... Mä just sanoin, että sitä ei saa tarpeeksi. Nyt sinun tarpeeksi. Toimiiko? Saat lapparin takas. Oho. Aiheutti mun lätsä. Tai meidän lätsän, koska... Sharing is caring. Sharing is caring. No, kokeilen vielä tätä kinkun tekijää. Mä sanon, että tää on normi ja vinksi ehdottomasti. Tiedätkö, mä en nyt halua mainostaa mitään muuta lafkaa tässä samalla, mutta yhden sellaisen kultakaarisen hampurilaismestan karrikastike nuggetin kanssa tää näin maistuu erittäin samalla.
toi on nuketti taas oma sormi. Tää on hyvä, tää on makea sinappi. On, siis se on hyvä, mutta täytyy sanoa, että ei se silti paras ollut noista. Mä väitän, että toi wingsi oli paras. Sit jälkkäri jaotu vielä. Jakki makupala. Tää on niinku koko tän ajan mä oon vaan oottanut tota noin. Ota se tosta. Pitäskö meidän pistää kaikkea niitä sekaisin tohon päälle? Pana kaikkea sekaisin tohon päälle. Paitsi sitä tulista. Paitsi tulista. Tai itse asiassa panako silleen, että pieni löräys tulista KPS? Hei. Tehdään silleen, toinen vetää kaikkea, paitsi, ja toinen sitten häviää ja vetää sitä tulista pelkästään. Mä oon messis. Sä tulet veli häviämään. Tää on jakki makupala tärkein kohta nuola tää kansi. Mä siis muista, milloin mä oon viimeksi syönyt jakki makupalaa. No, oho. En mäkään. Noni, kolmannen. Tää voi olla aika ratkaiseva. Jep, seuraava kierros ei nimittäin maistu miltään tän jälkeen. Noni. Editoimisen taikaa. Ei, tätä ei. Sinä kärsit tänne. Kato. No ja mä Frankenstein. Annas vähän niitä. Mut mä haluun maistaa ennen kuin mä rupean tuhoamaan, niin mä maistan no, ihan pelkkää Texas Peteä ja tätä. No. Mut se on sitä valkosipulia. En mä jaksa sitä normia laittaa. Kun se vasekottaa sen kaiken muun. Mä hamaan ihan Texas Peteä tähän. Koska... Älä syö mun vanukasta. Mä saan enemmän vanukasta. Oikeesti. Kumminais on se valkosipuli, toi. No, mielipide. Mä en kokeile tota noin. Mä kokeilen vaan kaikkea sekä Frankensteinia. Tää Frankenstein on itse asiassa lainattu juttu toisesta heti sen, kun mä kuulin siitä toisesta showsta. Mä laitan vielä vähän lisäksi, kun se ei ole tarpeeksi tyrkkaa, niin mä paan tuota Texas Peteä tuohon. Oikeesti. No ei se mitään, ei se mitään. Ehkä nyt te... Toi on niin. Toi on niin tulistaa, ettei kerrota. Hei, mä oon ihan tässä vieressä. Mä kuulen kaiken, mitä sä sanot. Mullakin on tunteet. Ja sitä söit vielä mun vanukkaa. Hei. Joo. Miksei? Sä laitat kaikkea. No niinku... pistä nyt kaikkea sinäkin, kun sä kerät. Sä laitat semmosen shit-miksi. Mä tota vähän siinä. Ei, mä tiedän, että seuraavaksi mä vaan itken tuolla noin oloa, niin seuraavat 25 minuuttia. Mä melkein väitän, että mä lähden aina yhdellä vaan, koska... Kyllähän tää nyt ihan oikeesti on ihan ok hyvä, mutta ei täällä ole enää mitään tekemistä vanukkaakaan, mutta on oikeesti aika hyvä. Mm. Sellainen tulisuus tulee ja... Tästä tuli aika sellaista niinku ruokasta ripulia. No oikeesti, kattokaa nyt tätä näin. Se vähän niinku paakkuuntuu täällä. Mä en tiedä miksi mä syön tätä vieläkin. Ehkä mä vieläkin luulen, että tää on oikeeta vanukasta. Ei jatkoa, mä sanon, että ei jakki makupalaa. Joo, ei tää hyvä oo, mutta enkä mä, oikeesti mä en tiedä, miksi mä vieläkin syön tätä. Sitten. Ihan perus, maissilastu. Tässä kohtaa mä heitän tonne tuossa. Meillä on superpussi tää, mikä me saatiin Texas Peteltä, mutta... Ja me saatiin Texas Peteltä myös salsaa. Ja tää olisi täynnä, ellei Aalto olisi levittänyt sitä tonne takahuoneen lattialle. Haluatko kertoa, mitä mä en oikeesti tiedä, minkä takia mä ajattelin. Mulla oli siis pussi kädessä ja mä näytin Jontulle sille, että pistä se tohon ja mä kannan se tälleen. Ja se laittoi sen siihen. Ja en mä tiedä, miksi mä ajattelin, että mä oikeesti saisin kannettua sen näin. Mitä sä kokeilit taas? Sitä tulista vai tänne? Ei, kun se jäi tossa mun vanu... Me ei muuten leikata enää. Tästä tulee niin hauskaa. Hei, no. Missäs meidän ne mukit on? Itse me tehdään nyt tälleen näin. Noin. Kaadetaan salsaa tänne. Jäljellä oleva salsaa. Toi riivaa toi. niin. No mitä tästä nyt opit? Oikeesti siis toi on tulista. Jos te ette miksaa tota johonkin, niin saa olla oikeesti aika HC tulisen ystävä, ennen kuin toi on tosi kiva. Ja tää oli Texas Pete Medin salsaa. Mulle tarvittiin sanoa, että tätä ei saa kaupasta. Joten meillä on niinku yksi oikeus nyt tähän. Oikeesti? On. Ollaanko me niinku ihan tosi special? Mun äiti special. On aina sanonut, että te jätkät ootte kyllä ihan tosi special. Meillä on ensin saada. Vaikka koko ajan. Me pitää olla kokonainen, että se on vaikeampaa. Kato, spinnillä vielä. Osoit mun lippa? Ei. Oho, nyt se... Mut nyt... Oh. Se lähti suoraan tohon mun ja lampun väliin, mä en enää nähnyt sitä. Siinä kävi Jeesus-efekti. Missä on tuollainen? Mä heilun tonne päin ja lampun välissä.
Kyllä. Et se tuu sama ikinä. Ei! Mutta fakta on se, että Texas Petellä pystyy boostaamaan erilaisia safkoja. Oikeesti, kokeilkaa. Eikä pelkkiä vinksejä. Oikeesti, kokeilkaa tuota sinappikamaa. Ei kun se on hyvä, mutta sinappi ja banaani, se maistuu ihan joulukinkulta. Vegekinkkua. Valkosipuli jatkoo. Ainut mikä en lähtisi niinku vetää ruokapöydässä niinku, ihan niinku ketsuppina, niin hot sauce. Normi Texas Pete ehdottomasti jatkoo. Mä en tykkää savusesta, mutta on tosi hyvä tää wingsikama, vaikka se on savusta. Tää on oikeesti hyvää, mutta se sinappisuus, niin se rajoittaa vähän sen käyttöön. No, mikä on sun lemppari? No silti sanoin se tää, oikeesti. Siitä. Vedetään kippis. Joo. Chin-chin. Chin-chin. Kiitos Texas Pete. Tilatkaa kanava. Tsekatkaa meidän somet. Hyvää joulua.